Mikä oli? Poor man's M5. Sulla? Yeah. poor man. Köyhän miehen BMW. M3. M5. M5hän se. Sulla on niin M5 joo. Ei me leikata tätä ikinä tästä. Tämä on paras pala. Ollaan tultu Mikon kanssa tänne Saarikoskelle vähän kalastelemaan. Kello on joku, paljon se on 7 illalla. 7-8 illalla, sille väliin. 8. Tarkoitus on niinku yötä nyt kalastella. Tätä on vähän tämmönen uusi asetelma ja kalastetaankin yöllä, koska on todettu, että se nyt on vaan parempi. Joskus ei, joskus on, nyt se on. Ei oo muita. Niin, ei oo muita. Me pelätään tosiaan ihmisiä. Paitsi että on täällä nytkin yksi auto, joka pelottaa vähän, mutta me lähdetään upottamaan se tuonne koskeen. Niin. Siis tuo auto, ei se mies. Saa kävellä sitten kotiin. Ai ai ai. Nyt ollaan koskella. Ja tosiaan hei, tuohon koskeen liittyen. Tässä videossa on pieni yhteistyö, joka pitää tässä mainita, koska olen Visiolta nämä kahluuhousut saanut ilmaiseksi. Mutta mulla on tällä hetkellä päällä sen nimiset kahluuhousut kuin Vision Koski. Ja ne korvaa tavallaan vanhat ikonit Visionin mallistosta. Mulla meni pitkään palvelleesta Vision havuhousuista. Ne sukat rikki, ne kuluu puhki ihan omaa käyttöä, niin käytin niitä niin paljon, että ne pääsi kulumaan puhki. Näistä mun uusista Visionin housuista löytyy tämmöset paikat työkaluille, eli nyt ei tarvitse erikseen olla mitään työkalusettejä siellä mukana, vaan mä saan kiinnitettyä kaikki näihin housuihin suoraan, mikä on todella hieno juttu. Mulla nytkin roikkuu tässä esimerkiksi suonipihdit, joilla voin irrotella helposti kaloja. Ja sitten mulla roikkuu myös yleensä mittanauha näissä. Ja sen lisäksi tästä löytyy tämmönen pussukka täältä sisältä, joka on vedenpitävä. Tuolla on hyvä pitää puhelinta aina tarvittaessa. Nyt mulla on täällä kahlu takin taskussa, mutta nyt kesähelteellä niin aina ei voi oikeasti takki päällä lähteä kalaan, joten pelkästään noi kahluuhousut päällä on aika jees lähteä, koska näin saa tosiaan työkalut kiinni, puhelimen tuonne vesitiiviiseen pussukkaan ja sitten tässä eessä on vielä yksi tasku, johon saa perhorasiat, sun muut pikkuhilppeet, eli kaikille on paikkansa. Oman käyttökokemuksen perusteella erittäin mukavan tuntuiset housut. Katsotaan, miten rupeaa kestää nyt käytössä. Vitsi, mikä saune! Niin, tämä on hyvä savukala kuule. Jumalaslaude! Aloitettiin tämän reissu taas kultakalalla. Säynellä. Mä en tiedä mihin se ui tähän kivien väliin. Se mulla äsken haavissa, mutta se pomppas haavista pois. Mikko vettää tuolla harreja. Tuolla keskemmällä on paremmin harjuksi. Sain minä yhden harrikin tuosta, mutta se oli niin pieni, että ei mainittava. Päivä on lähtenyt hienosti käyttiin. Täällä on aika paljon porukkaa tällä hetkellä. Tai paljon ja paljon. 4 ukkoko täällä on meidän lisäksi. Se on paljon Kainuussa. Smini harri. Vanha kunnon särky. Hyvin on säynejä kyllä. Kultakala. Täällä on Mikko ihan hulluna säynejä. Ei, nyt tuli särki.
Joka vaan. Se oli joku 30. 35. Ehkä hyvällä tuuri. Ei oo ollut kyllä mitään maailman helppointa tämän päivän kalastus. Nymfeillä kaikki. Meidän kuitenkin tavoite on nyt saada se iso time. Iso time. Se on ainakin mun tavoite. Siis ei se kuin yksi iso taime ja se on siinä. Toivottavasti, että me nähtäisiin yksi luonnonkala. Harjusta on tullut, taimenta on tullut ja säynne on tullut ja särkiä on tullut. Kala on tullut. Sanohan fiilikset nyt tähän, miten on lähtenyt reissu käyntiin. Fiilis on hyvä. 5/5. Mikollahin aukasi nyt maalihanan. On ollut tämä Kuhmo aina minun pelastaja. Niin, Saarikoski vielä. Kuhmon roadtrippi alkaa niinku ihan nättillä kaloilla. Ei nyt mitään ihan järkyttäviä kehukaloja kyllä tullu, että semmoista 35-30 toi Harri ja sitten, no se säyne, minkä minä saan, oli ihan hyvä kone, varmaan kuin plus 500 grammaa reilusti, 600-700 grammaa ja sitten no sain niitä pienempiä säänejä ja pienempiä. Sulla oli iso särki, ihan järkyttävän kone särki ja Mikko sai myös taimene. Onko sulla kuvaa siitä? Oh. Joo, me laittaa sitten tähän se kuva. Pitää editoida. Mä en nimittäin pääsi kuvaa sitä. Sä olit siellä toisella puolella koskeessa. Jep. Tultiin ruokatauolle. Veitään pullaa. Sitten meillä on kakkua. Tuplasuklaakakkua. Ja koitetaan heti sillä itikota pois, koska täällä on ihan tuottomasti itikot. Työnnettiin mustaa streameria siiman päähän ja lähdetään nyt paukuttelemaan tästä. Ensin tää alaosa ja lähdetään sitten tonne niskalle. Näkyykö se kamerassa, missä katsotaan? Tuolla. Tuonne lähetään. Meillä alkaa olla aika kiire. Alkoi aurinko laskea aika aikaisin. Meillä meni vähän niinku nymfatessa tossa pitkä aika. Harja tuli tosiaan nymfeillä, että varmaan tulisi nytkin, jos jatkas nymfeillä, mutta meillä on tosiaan tavoitteena tällä reissulla se iso taime. Ja se mulla vähän niinku herkuttelee tuolla takaraivassa. Kato. Se haki tuossa se iso kalan jotta. Näetkö? Ihan järkyttävät pyörätte. Siinä ihan virran reunassa. Niin, se koivun vierestä, se on oikealla puolella. Ihan jäätävät pyörittit. Se on, saattaa olla muuten taime, joka hakkee. Kato, nyt se on vähän pitemmällä tuolla. Näet se? Joo. Me nähtiin tässä äsken tuolla koivun alla. Pikkukalat hyppäsi ilmaan ja nähtiin. Mä näin siinä semmosen tuikin. Ja yhtäkkiä äsken, kun siis me ajattelin, että me lähdetään ylöspäin, niin tässä tuli tosi iso pyörä, kun se kala kääntyi tässä. Se vetää tuossa ihan pintaa pitkin. Syö jotain siitä. Ai. Mikähän se on? Se saattaa olla iso taimikin. Tai sitten hauki. Täällä on hauki just perattu. Hitto, mikähän se on se kala? Näitsekö se kävi tässä? Se kävi tässä koivun alla pyörähtämässä. Onkohan mun painotit huono? Se virta menee tuolla takareunalla, niin se ei ainakaan voi olla tuo virta. Se kävi ihan tässä meidän naamaissa. Meidän pitää ehkä heitellä sitä vielä vähän. Yrityksestä huolimatta me ei tuota kalaa kyllä nyt saatu. Mä tiedän, söikö se niinku pupaa siinä veen pinnan alla. Täällä on tosi kovat hatchingit. Mä tiedän, näettekö noita lokkeja tuolla taustalla. Näkyyhän ne siellä. Tosi paljon jotain pienempää perrosta. Tai sitten siinä hyppi tosi paljon pikkukalaa, kun se ui tuossa. Siinä hyppäs semmosia ihan pieniä kalanpoikasia. Niin mä en tiedä, söikö sen sitten niitä. Se on pakumpaa. Joko noita, mitä ne on lokitsuja, tai sitten niitä kaloja. Ei, aina ei voi voittaa. Kalat on joskus 500. Pehket järve. Älä tee mitään, kun ei kaloja kerta. Hop. Mikähän tämä on? Ihan jäätävä säyne! Ihan hirveen kone säyne! Varmaan kiloinen säyne! Semmonen tuommoinen säyne oli. Nyt on Mikolla kalaa, onkohan toi säyne? Säyne! Ei pääsi irti! Se oli säyne, näkyy tuossa. Se oli säyne.
Nyt on hyvä taimen kiinni. Hyvä taimen, hyppäsi ilma. Hyppäs tuolta reunasta ilmaan. Meillä tulee virrasta. Niin se pääsee. Oh, jumalaude! Hirveessä virta meni. Oh. Nyt tulee kohta. Se tulee tonne roikkuun. Sulla on ohi hyvin. Se kannattaa olla tosi tarkkaan. Se ei halua tulla vielä. Tässä on ihan hyvä tässä haava. Tässä on ihan hyvä haava, tässä tulee tähän. Tuohon niinku tähän. Oi musta musta! Asepeto! Ihan hulluna väänsä. Oh. Osu sun vapaan nukko. Tätä haavia sulla haavia. Ah. Mä voin yrittää itse, jos... Nyt lähti sinun... Älä varo. Voi vittu, katohan. Tämä taas tällä luonnonkala. Mä katsoin, se on rasva, hyvä. Katsotaan, miten iso pyrs. Näetkö? Nyt tulee minun haavu. Mitä sä haavu? Tulee minun haavu. Mahu. Jos. Oli aika iso. Hyvä. Jes. Tuosta rasvaivästä voidaan nähdä, että kyseessä on luonnonkala. Löytyy tästä nopeaukalan kohdalta. 2 kiloa 57 senttiä. Todella hieno kala. Tämmöstä me lähdettiin tänne hakemaan, että nyt se sitten tuli. Tosi hyvässä kunnossa oleva kala. Ja vappatus tapahtuu sitten, että ei pakota kalaa lähtemään, vaan annetta se itse lähtee, niin kuin huomaatte, niin kala lähtee ihan aivan itse liikkeelle. Jes, hyvä! Mitä hitto, miten mulle taas? Joo. Hei, mut tehtävä. Mission complete. Completed. Tehtävä suoritettu. Miette. Niin. Tuli jälkijunassa kaatomaan paikan päälle. Oli mukaan tulla niskalla, että siellä olisi jotain, mutta ei siellä kyllä tainnut olla. Oli niin hirveästi vettä tuolla. Ei tuolla pystynyt. Tähän jotakin vaarallista tuonne mennä. Viime kesään verrattuna niin paljon enemmän vettä. Mikon lempipaikka on ollut tuo niska tosiaan. Ja no, minä ajattelin, että se voi mennä sitä niskaa pommittain, minä lähden alaspäin menemään. Hei, jatketa. No. Mikko jatkaa, minä katselen. Minä voin jatkaa kuvailua. Ei, lähdetään hakemaan toista. Ei, se oli hyvä. Haetaan yli 60 nyt. Niin, ensimmäinen. Se oli vasta ensimmäinen tälle meidän roadtripille. Ensimmäinen paikkakin vielä. Meillä on 4 paikkaa vielä niinku kortilla, että mitä voidaan kiertää tavallaan. Onhan meillä oma hiksiäkin. Ei samalle yötä kyllä joo. Niin, toi on jotenkin loista uskoa taas. Mulla tuntui jo välillä, että tiedätkö, ihan tyhjiä heitetä. Minä kolusin noita kiven välejä ihan tosi tarkkaan. Ja minä kuvaan seuraavaksi, kun Mikko tulee kiveessä.
Hako, niin. Hako liikkuu. Liikkuu hako. Nyt sitä taas muistaa, miksi tätä hommaa teki. Kalastin vielä yhden kerran kosken alas asti ja Mikko on syytänyt tuota kosken niskaa. Ja täällä on aivan super paljon lokkea ja tuolla oli matkalla rupisammakkokin tuonne kosken. Ai että, mulla on ihan tämmönen niinku kunnon kesäloma tukkakin, en oo käynyt edes parturissa. Onneksi on muutaman päivän päästä parturia. Jotenkin ihan uskomatonta, että mulla on nyt näitä niin sanotusti isompia luonnontaimenia. Noi on oikeesti tosi hyviä luonnontaimenia näihin vesiin, niin on ruvennut löytymään. Ja sattunut kohilleen ja tuntuu tosi hyvältä, että vihdeen ja viimeisen työ tavallaan palkitaan. Ja tosi hienoa, että just näiltä reissulta on tehnyt videoita just teille. En tiedä. Sanattomaksi vettä. Tosi hienoa. Sen muistaa taas tosiaan, että miksi tätä taas tekee. Miksi mä aloitin perhokalastuksen, miksi mä aloitin taimenen perhokalastuksen nimenomaan, niin nyt sen taas muistaa. Lähettiin eilen Saarikoskelta pois. Aivan julmetusti itikkaa auton luona. Kaikki. Meillä on kattoluukutkin auki, että lähtsit pois. Itellä on järkyttävä pääkippe. Meni hartiat ihan jummiin noista meidän kamoista. Kamoista. Kamaa vajetti. Ärmyt kamaa. Ärmyä kamaa. Niin. Reppua piin selässä. Enpä siis se teki. Reissu oli hyvä reissu. Hyvä reissu. Hyvä reissu. Ainakin jos tää ajaa tähän, niin. Kyllä mulle käy. huomenna sitten seuraavat koskipaikat ja uudet kujeet, jos vaan kaikki menee niinku suunnitelmien mukaan. Jotta päästä. Kuuma. Kello on 2 yöllä. Ja kahvi. Yhtä rahjaset miehet kuin haukihaasten päättäjäs. Ei menty muuten pajakalle. Mikko rupes eväsretkelle Kuhmon keskusta. Ei tässä muuta enää voi. Ihan reissu oli hyvä. Niin. Ja me kanssa kommentoin. Hieno. Se on hyvä homma se. Jotain kuitenkin. Saat yksi. Niin, kyllä siis yksi ainut. Mm. Semmonen, mut sehän se oli tavoite, että yksi. Huomenna sitten toinen. Sulla. Tällä kertaa. Minä vaan kuvaa huomenna. Minä jätän kalavehkit kautta. Viikkola. Joo. Jatketaan huomenna.